Kokkolassa KPV, MP, Mikkelin palloilijat, ottelu on juuri päättynyt Mikkelin voittoon 1-2. Haastattelussa päävalmentaja Juha Pasoja. Juha, miten ottelu meni sinun näkökulmasta? No se meni tietenkin hyvin sillä tuloksellisesti, että saatiin ne 3 pistettä. Ja kyllä me sillä lailla lähettiinkin tänne, että meillä on hyvä mahdollisuus ottaa. Että täällä on vähän kotijoukkueella ollut noin hommat sekaisin ja näyttää vähän jatkuvankin vielä. Mutta meidän se oma tekeminen, me oltiin valmistauduttu peli hyvin ja ehkä pikkusen erilaiseen Kokkolaan, mikä nyt tuli sitten vastaan. Mutta meillä ensimmäinen puoliaika oli ihan hyvä mun mielestä. Toinen puoliaika tuli paljon semmoisia mustia hetkiä, että ei me päästy oikein kontrolloimaan sitä peliä, ei pallon kanssa eikä ilmaa. Siinä näytti aika pahalta. Mutta äijät teki hyvin töitä ja nöyrästi puolusti ja sitten saatiin vielä se kiva palkinto siihen loppuun, erikoistilanne maali. Se oli sanotaan, että hyvä peli puolustussuuntaan ja hyökkäyssuuntaan, niin me voidaan parantaa vielä. Puhuit tuossa juuri, että varsinkin maalivahtiosasto on parantanut, niin tuleeko sinne erityiskiistosta tänään? Kyllähän nyt aina tietenkin, kun maali, tai voitto tulee, niin maalivahtia ja puolustajia voi kiittää. Me oltiin aika vahvoja tänään tuossa boksissa ja puolustettiin pois hyvin ne keskitykset, oli ne matalia tai korkeita. Ja sit, tietenkin oltiin vastustajan päässäkin ihan vahvoja, että pari erikoistilanne maaliin. Niin. Mutta joo, maalivahti topparit, ne siinä niin kuin klaaras hyvin. Minkälaisia odotuksia loppukaudelle Mikkelillä on? Ei, minkälaiset odotukset. Me pelataan peli kerrallaan ja lähdetään jokaista peliä voittaa ja katsotaan, että mihin asti se riittää. Että meillä se ensimmäinen tavoite oli se, että sarjapaikka säilyy ja sitähän me vielä tuossa pelataan. Mutta otetaan vastaan kaikki, mikä tulee. Päävalmentaja Juha Pasoja, kiitoksia haastattelusta ja onnea vielä voitosta. Joo, kiitos. Kokkolassa KPV-MP-peli juuri päättynyt Mikkelin voittoon 1-2 haastattelussa Niko Kalliokoski. Niko, miettelijäksi varmasti vetää tämä peli. No tämä peli joo, jatkoo kahdelle edelliselle ehkä, tai no yhdelle edelliselle, MIPA-pelille. Porissa oltiin ihan hyvin pelissä mukana ja luotiin maalipaikkoja silloin. Ja silloin ehkä vastustajan maalit oli vähän samaa luokkaa kuin tänään, että annettiin aika lailla ilmaiseksi. Ja silloin kun näin helppoja maaleja päästetään ja sitten itsellä omat suoritukset jää tuolla viimeisessä päästä tai vastustajan viimeisellä kolmanneksella jää noin huonoksi, niin se on vaikea voittaa, vaikea ansaita voittoa jalkapalloottelussa. Et kyllä ne vaan tuolla maalieissa ratkaistaan aika pitkälle ja se kumpi siellä on. Et ehkä semmoinen tietynlainen palo ja semmoinen, jos voisi sanoa, että pitää olla joukkueessa tietyllä lailla munaa silloin, kun mennään niihin palloihin maaliin ja se, niin semmoinen ehkä vähän jäi. Et näin näistä hallintaa, mutta ei sillä pisteitä saa, että kyllä ne pitää vaan olla nöyrempi oman maaliin edessä ja sitten taas kliinisempi vastustajan maaliin edessä. Tuossa tosiaan pallon hallinta oli tänään KPV:llä ja maalipaikatkin aika lailla hallinnassa, mutta juuri toi viimeinen palo tai viimeistely puuttuu, niin mistä tähän saadaan laiva kääntymään? No tietysti se varmaan on tässä vaiheessa kautta ainut on, että ruvetaan reenikentällä paneen palloa sisään ja sitä kautta saa itseluottamusta. Et ei se millään muulla kenellä tässä vaiheessa tule enää. Et sieltä vaan pitää saada niitä onnistumisia ja varmaan vikaa vielä niissäkin, että miten me hyökkäyksiä yritetään päättää, että ollaanko me oikeassa paikoissa ja hyökätäänkö me oikeasta aikaa, oikeasta kohtaa vai mikä siinä on. Mutta kyllä siinä tänäänkin oli varmaan paikat tehdä 2-3 maalia, mutta tosiaan niin kuin sanoin, niin kyllä se perusedellytys on se, että me ei päästä näin paljon maaleja, että me voidaan voittaa jalkapallootteluita. Projekti jatkuu varmasti ensi viikolla harjoittelun muodossa ja eteenpäin pelejä vielä on voitettavana paljonkin ja varmasti se palo löytyy joukkueesta vielä. Kyllä joukkue, kyllä siinä ammattiylpeyttä löytyy sen verran, että kausi vie kunnialla loppuun ja huomenna jatketaan harjoituskentällä ja seuraavaksi onkin sitten astetta kovempi haaste, että EIFi vieraissa. Et nyt ruvetaan miettimään, miten saadaan onnistumisia ja miten me saadaan hyvä peli sieltä, että on Tammisaaresta kotiin tuomista. Siinä on makean revanssin paikka varmasti. Niko, kiitoksia haastattelusta ja tsemppiä tuohon tulevaan EIF-otteluun. Kiitos. Pelin jälkeen janon sammuttaa Oluthuone Huisman.